Hyvää ja rauhallista joulua sinne YouTubeen kaikille tasapuolisesti. Kello on vähän yli 3 tällä hetkellä ja lähdin tässä pienelle käppäilylle. Sen verran liukasta on paikka paikoin, niin laitoin piikkarit kenkiin, niin ne ainakin hieman ennaltaehkäisee liukastumisriskiä. Koska se ei ole kiva juttu, jos niin käy. Pilvinen on keli ja lämmintä on suurin piirtein 1 aste. Ja pikkusen tihutteleekin. Äsken syötiin tuossa riisipuuroa ja myöhemmin olisi sitten tarkoitus syödä kinkkua ja ei pidä joulusaunaakaan unohtaa. Luultavasti ensi viikolla sitten joku päivä lähdetään taas uudeksi vuodeksi tuonne Ylläkselle, niin voi olla, että sieltä jotain videopätkää on tulossa. Sinne kumminkin se 10-11 tuntia kestää ajan, niin kyllähän siellä kerran vuodessa käy. Että tämmöstä. Ei muuta kuin ensi videon merkeissä taas. Hei sulivei!